No niin, jatketaan täällä lattian tasassa. Sau Isan ja Num Finlandin työmaalla. Ja tässä Num Finland tekee lattiaa. Ja nyt tässä itse laminaatin asennusta. Painetaan nämä puskusaumat tähän jo asennettuihin noin, että se naksahtaa. Ja sitten vaan katsotaan, että nuo lukkosaumat asettuvat paikoilleen. Ja hyvinhän nuo tuntuu menevän. Ja jatketaan työvaihetta eteenpäin. Otetaan tuolta lisää laminaattia. Ja näillä laminaateilla on varsin pitkä käyttöikä, riippuen tietenkin asujamäärästä, onko koiria. Ja näillähän luvataan tuollaista kulumistakuuta jopa parikin kymmentä vuotta. Ja eri käyttökohteissa tietenkin täytyy huomioida se laminaatin vahvuus ja myöskin se pinnoite. Kotioloissahan nämä kestää vallan hyvin. Yleensähän sitä tepastellaan sukkasillaan tai paljain jaloin, joten niitä mekaanisia rasitusjälkiäkään ei juurikaan tule. Ja napsataanpas tänne paikoilleen sitten taas yksi. Muutetaan vähän tuota kamera-asentoa tuolta noin. Ja asetetaan se tuohon mahdollisimman tarkasti huulille. Ja nyt kun kuuluu tuo naks-ääni, niin se on varmistus siitä, että laminaatti on hyvin ja tiukasti asentunut paikalleen. Ja nyt otetaan tuosta tuo kamera.